Mä olen Kai Mykkänen, kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja, sielultani sinivihreä ekonomisti. Tämä on Mitä jäi sanomatta, jossa tuon valoa niihin kohtiin, jotka eduskunnassa on jäänyt pimentoon. Nyt katsotaan 8 minuuttia politiikan verhon taakse. Tänään vieraana on Risto E. Penttilä, NATO-oraakkeli, kokenut lännen tuntija ja yrityksiä auttavan Nordic West Officen toimitusjohtaja. Tervetuloa. Kiitos. Niin, milloin me oikein päästään sinne NATOon? Entä onko tässä kyse myös työpaikoista, taloudesta vai vaan turvallisuudesta? Tai mikä ihme on se Pohjolan linnoitus, josta presidentti Niinistökin puhuu? Nyt mä painan tätä nappia ja se tarkoittaa, että meillä on 8 minuuttia aikaa ratkoa Riston kanssa näitä kysymyksiä. Risto, mä katsoin 9. joulukuuta telkkaria, kun sä ennustit, että helmi-maaliskuussa Suomi hakee Naton jäseneksi. Ja yllätit meidät kaikki olemalla oikeassa. Mikäs on orakelin ennustus tänään siitä, että koska me oikein päästään sinne Natoon? No, ennustuksia haluan välttää, koska ehkä täytyy pitää tämä hyvä rekordi voimassa niin pitkään kuin mahdollista, mutta kyllähän se tänä vuonna käy ihan ilmiselvästi, että me siellä ollaan. Mutta ollaanko me lähikuukausina ennen välivaaleja Yhdysvalloissa, se on se iso kysymys. Ja mun veikkaus yhä edelleen on, että ollaan ennen välivaaleja Natossa. Loistavaa. Ja mitä sanot siihen, että nyt Jenkit antoi hiljattain tässä Bidenin ja Niinistön vierailulla tällä viikolla niin paljon tukea meille, mutta tarvittaisiko me vielä seuraavana steppinä se senaatin ratifiointi, eli pitäisikö Suomen nyt pyrkiä seuraavaksi erityisesti siihen, että me saadaan tämä meidän jäsenanomus sieltä NATO-neuvostosta ulos ja jäsenmaat voi oikeasti alkaa sitovasti ratifioida Suomen NATO-sääntöjen mukaisia turvatakuita omalta osaltaan. Että onko sillä merkitystä vai riittääkö tämä Bidenin kädenpuristus nyt sitten kaikkien pahan päivän pelkojen varalle? No kyllä se riittää pahan päivän pelkojen varalle, mutta silti mä menisin nyt, kun on momentum päällä, niin vaan nopeasti ulos sieltä NATO-neuvostosta, jotta senaatti pääsee sen ratifioimaan, jolloin se viesti kaikille on se, että hei, nyt mennään ja lujaa. Eli kyllä mä menisin sitä kautta, mutta jos sun kysymys on se, että riittääkö tämä ikään kuin korkein siunaus tässä, niin kyllä se meidän turvallisuuden kannalta riittää. Joo, just näin. No, tällä viikolla taas ulkoministeriöllä palaa muutamat lentoliput, jotka jouduttiin perumaan Turkin takia, kun NATO-neuvosto ei pystynyt kutsumaan Suomea kandidaattijäseneksi, mutta toivotaan, että lähiviikkoina pääsevät ulkoministeriön heput sitten Brysseliin ja saadaan NATO-juna taas liikkeelle. Natossa on tietysti pääasiassa puhuttu sodasta ja rauhasta ihan syystä. Mutta kummia kuuluu. Mulle on tullut sanomaan jenkkiläisen yhtiön Suomen maajohtaja, että silloin kun Ukrainan sota alkoi, niin hänelle lähetettiin satelliittipuhelimet. Ruotsin maajohtajalle ei. No sit mä kuulin myös, että Microsoftin datakeskusjohtaja ei saanut lupaa tulla Suomeen, Espooseen, niinkin vaaralliseen paikkaan, avaamaan, julkistamaan heidän suurta datakeskusinvestointia Fortumin kanssa. Onks Suomi oikeasti näin turvaton paikka jenkilästä käsin katsoen, että ne lähetetään satelliittipuhelimia ja ohje mukana, että käytä tätä sitten, kun teillä kaatuu matkapuhelinverkot kohta, ja että tänne ei oikeastaan saa isot jenkijohtajat edes matkustaa. No, helsinkiläisen aina on katsonut, että Espoo on vähän arvoittava paikka, mutta tosiasia on se, että kyllähän tämä yllätti tämä reaktio. Ja kun puhuu suomalaisten yritysten kanssa, erityisesti niiden kanssa, jotka ulkomaalaisten sijoittajien kanssa puhuu, tämä reaktio oli hyvin voimakas siitä, ja ensimmäinen kysymys oli aina, että miten Suomen ja Venäjän suhteet tässä nyt kehittyvät. Kyllä tämä on tosi merkittävä taloudellinen asia, että saadaan nyt tämä NATO-asia loppuun saakka vietyä. No mitä luulet sitten niin kuin upsidea ylöspäin katsoen, että okei, tämä oli meille ehkä taloudellistikin vähän tämmöinen jopa välttämätön, jos on tosiaan niin, että tänne kohta vaan lähetellään satelliittipuhelimia ja vedetään ekspattijohtajat etulinjasta eli Helsingistä pois, mutta toisaalta niin nyt sittenhän me ollaan ennennäkemättömästi saatu näkyvyyttä ja varmaan goodwilliakin Washingtonissa ja tämä NATO-jäsenyys ainakin turvallisuusalalla luo elimellisesti uusia bisnesmahdollisuuksiakin, mutta miten nyt näet, tietysti Nordic West Officen varmaan syömä hammas on se, että miten me voimme nyt ulosmitata Jenkeissä myöskin kaupan kasvun ja samalla tietysti korvata erityisesti nyt Venäjän vientiä, joka tässä varmasti aika pysyväisestikin jää taakse. Mä oon itse työskennellyt Venäjän kauppaparissa ja
nostalgiaa siihen, mutta en näe sille kyllä oikein mitään tilaa nyt lähivuosina. Niin mitä sun mielestä meidän pitäisi itse asiassa tehdä täällä Helsingissä eduskunnassa tai yritysten pääkonttoreissa, jotta me nyt hyödynnettäisiin se goodwill ja ne mahdollisuudet, mitä NATO Suomella on taloudellisesti, mitä saada tänne työpaikkoja, investointeja myöskin lännestä? Kyllä se keskeinen asia on se, että otetaan vastaan kaikki se huomio, mikä nyt tulee, ja vielä pannaan löylyä lisää. Ja tässä on nyt sitten kuherruskuukausi tulossa, että vähän samalla tavalla kuin silloin, kun Suomi liittyi EU:n jäseneksi, niin kaikki Euroopassa oli kiinnostuneita meissä. Nyt kaikki maailmassa on kiinnostuneita meistä. Ja sen takia näitä senaattorivierailuja ja kaikkea muita tulee. Että mä sanoisin, että eduskunnalta ja hallitus, niin mitä enemmän me saadaan näitä kahdenvälisiä vierailuja aikaiseksi, mitä enemmän sä käyt Amerikassa, mitä enemmän sun kollegat käy Amerikassa, pidetään tätä nyt voimassa, koska se ei kestä kauan. Ja silloin, kun investointipäätöksiä tehdään Euroopan suhteen, Pohjoismaat, Pohjois-Eurooppa on se alue, yhtäkkiä Suomi näyttäytyy kiinnostavana kohteena, että ei muuta kuin vauhtia päälle. Joo, just näin. Mikä ihme on tämä Pohjolan linnoitus? Tasavallan presidenttikin siitä puhuu. Meille tulee mieleen vanhat linnoitukset, jotka on lähinnä raunioina, niin kuin Suomenlinna ja muut. Mutta tarkoittaako tämä sitä, että oikeastaan Natossa ei ole pelkästään kyse siitä, että kutsutaan jenkit tänne Itämerelle, vaan myös siitä, että me voidaan Ruotsi, Suomi, Tanska, Norja, Baltian maat saada itsestämme enemmän irti puolustuksellisesti, jos meidän ilmavoimat ja merivoimat yhdessä luoteis-Venäjän määrällistäkin tasoa, niin pannaan yhteen ja haetaan synergiat ja työnjako kuntoon. Miten sä näet, että voiko tämä Pohjolan linnoitus olla jotain, joka nousee maailmalla tunnetuksi tämmöiseksi demokratian markkinatalouden nousevaksi mahdiksi, joka myös sitten keskinäisellä tiiviimmällä yhteistyöllä tekee jotain suurempaa, itsestään koko ajan suuremman paikan. Voi, mutta mä en käyttäisi ehkä sanaa Pohjolan linnoitus, mutta aloitetaan sitä linnoituksesta. Että olet aivan oikeassa, että jos me pannaan Pohjoismaat, meidän sotilaallinen kapasiteetti yhteen, niin se on merkittävä asia. Ja voidaan puhua mun mielestä niin kuin sotilasliitosta sotilasliiton sisällä. Ja ei valtio valtiossa, mutta sotilasliiton sisällä. Ja se, että tällä pohjoisella blokilla, keksitään sille vielä parempi nimi tässä, mutta niin voi olla merkitys sekä Euroopan unionissa, kun Eurooppaa aletaan uudestaan linjaamaan, mutta myöskin transatlanttisen suhteen kehittämisessä ja sitten tämmöisessä teknologian, demokratian, toimivan yhteiskunnan kohtauspaikkana ja jonkinlaisena mallimaana. Että kyllähän me ollaan vähän sillä tavalla, kuin samalla lailla kuin Kanada suhde Yhdysvaltoihin, niin on erilainen kuin pelkkä Yhdysvallat, niin me ollaan Pohjolan suhde Eurooppaan on vähän erilainen. Ehkä se on vähän se edistyksellisempi nurkka Euroopasta, mistä on kyse. Ja nyt me voidaan saada siihen lisävoimaa tämän Naton kautta. Joo, no toihan kuulostaa miellyttävältä, varsinkin kun silloin, kun mä olin ulkomaankauppa- ja kehitysministeri, meillä oli Trudeau, Kanadan vahvana pääministeristä oli Trump Jenkeissä, ja tämä kuvio saatto tuntuu minustakin. Mä olen itsekin sanonut, että musta siis tämä NATO-jäsenyys on lopulta paras tapa vahvistaa eurooppalaista pilaria, eikä suinkaan niin kuin vaihtoehtoinen sille. Mutta jos ei linnoitus motivoi, niin entäs tukikohdat, että onko tämä Pohjola sitten tukikohta, ja mitä mieltä sinä olet, että pitäisikö meidän pyrkiä siihen, että tämä NATO-suhde on niin vahva, että Pohjoismaissa olisi pysyviä Naton joukkojen tukikohtia? No mä uskon tähän strategiseen monitulkinnallisuuteen, eli strategic ambiguity. On ehkä parempi olla sanomatta suoraan, että halutaanko me tänne tukikohtia vai ei, kunhan me ei suljeta sitä pois. Tämähän on nyt se ero Suomen ja Ruotsin välillä. No niin, tämä oli toinen, mitä jäi sanomatta. Emme kuulleet päivämäärää, koska NATO on Suomen osa aikoidesti, mutta kuulimme, että se tapahtuu tänä vuonna. Eli viime joulukuussa Risto esitti orakkeliennustuksen, että helmimaaliskuussa Suomi hakee, ja nyt yhdyn siihen Riston tämänpäiväisen ennustukseen, että tämän vuoden joulukuussa voidaan sitten oikeasti syödä se NATO-kakku, kun ollaan NATOn jäseniksi siihen mennessä hyvin todennäköisesti päästy. Kuultiin myös, että NATO ei ole pelkästään turvallisuutta, aseita ja puolustusta, vaan kyllä se on myös työpaikkoja ja investointeja. Ja me itse asiassa jokainen voidaan nyt tehdä töitä sen eteen, että me saadaan niitä työpaikkoja ja investointeja uudenlaisen NATO-imagon ja vahvan länsimaan roolin kautta. Mietittiin myös sitä, että missä määrin Pohjolan linnoitus tai pohjoinen
eurooppalainen Kanada voi nousta tästä niin kuin ulos, niin että se tulee mielenkiintoisemmaksi ja myöskin pystytään vaikuttamaan entistä enemmän siihen, mitä länsi yhdessä ja aivan erityisesti Eurooppa turvallisuudessa tekee. Jatketaan keskustelua. Pysykää kuulolla, ratkomme jatkossakin mielenkiintoisia kysymyksiä nopealla tempolla.